Moi, me ollaan täällä kokoomusristillä tekemään vaalityötä ja täältä löytyy tällainen mies. Terve. Kuka sä oot? Mä oon Ossi, hyvä kaveri, Petri. Toivottavasti mä oon sun hyvä kaveri. Kyllä sä oot mun hyvä kaveri. Se on mulle suuri kunnia, nimittäin Ossi Mäntylahti on uskomattomin höyry, veturi, jyrä. Hän menee kaupunginvaltuustoon näissä vaaleissa niin, että heilattaa. Ja mä olen täysin vakuuttunut, että se ei tule jäämään Ossilla siihen. Ossilla on loistava tulevaisuus ja ura politiikassa. Kerros Petri pikkasen, mitä Eurooppaa kuuluu? Sä oot europarlamentaarikko, niin onko siellä isoja ja vaikeita asioita? Siellä on isoja ja vaikeita asioita, mutta onneksi siellä on todella paljon ihmisiä, jotka myöskin ottaa sen aika vakavasti ja pitää sitä hartiavoimia pystyssä. Tästä täytyy päästä yli, koska meillä on vaan pelkästään huonompia vaihtoehtoja. Mä oon itse äärettömän tyytyväinen, meillä on siellä sun kaltaisia tai miehiä, että osaa oikeasti hoitaa asiat. Kiitos. Tsemppiä. Kiitos. Ja mähän on siellä osittain myöskin. Tällä mennään. Hyvä. Kiitoksia Petri.